Mikkelin rintajoupiautoliikkeeltä tervehdys. Ollaan täällä retroperjantai-tunnelmissa Mikkelin vanhalla kasarmialueella ja tänään meillä olisi esittelyssä tämmönen helmi, josta piakko ja automyyjä Parkkisen Mika kertoo teille hiukan lisää. Parkkisen Mika, terve! Meillä retroperjantaissa on tässä nyt esitteellä tämmönen Volvo 142 Deluxe-malli. Vuosimalli 71. Asiallisen oloinen peli. Peli löytyy ja tämähän on museorekisterissä. Vuoden 71 mallisiin Volvoihin on tullut tavaramerkkinä vinolista etusäleikköön. Lähetäs käymään vielä pienellä koeajolla. Sisätilat on kyllä ajan henkeä sopivat. Tunnuspiirteinä varmaankin iso ohjauspyörä ja kojetaulu pelkistetty näkymä. Mutta miltä se Mika ajolleen tuntuu? Ajolleen on tää oikein napakka. Ja tekniikkakin tuntuu pelaavan oikein hienosti. No niin, hieno juttu. Tämä ja 4000 muuta ajoneuvoa löydät osoitteesta rinta-jouppi.com. Ei muuta kuin aurinkoista kevättä kaikille. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.